mietin vielä, kun hiukan valmistaudun tähän, mitä minulta oikeastaan odotetaan. Koska asia ei ole kovin tiukasti ilmaistu, mutta minä olen tullut siihen käytännön tulokseen, että minä ensin puhun Aatoksen luostarista, sen ulkonaisessa mielessä, sen vaiheista, sitten myös sen erilaisista toimintamuodoista, joita on paljon muutakin kuin varsinaiset kokoukset ja ilmanpalvelukset. Ja sitten viimeisenä jaksona sitten voisi otsikoida minun tieni Patmokselle. En nyt tietenkään, koska sitä ei varmaan odotetakaan, ryhdy selostamaan Patmossaaren hyvin muinaisia vaiheita. Sitä paitsi voi sanoa, että siitä on varsin vähän tietoa vanhoilta ajoilta. Ensimmäinen sellainen vaihe, jolloin tuli kuvioihin kirkon kannalta ja muutenkin on apostoli Johanneksen oleskelu siellä ilmestysluolassa, ilmestyskirjan saneleminen prorokselle. Mutta sitten sen jälkeen on aika pitkä ja hiljainen vaihe. Ja selvemmin luostari tulee uudelleen huomattavasti enemmän kuvioihin, kun sinne, taikka tuo saari tulee enemmän kuvioihin, kun sinne perustetaan luostari 1088. Risto Douglas oli luostarin perustaja. Hän oli kilvoitellut sitä ennen eräässä luostarissa Väänasian puolella. Ja hän toi sieltä myös kyseisessä luostarissa noudatetun jumalanpalvelusperinteet mukanaan. Se poikkeaa jossain määrin liturgiakin kohdalla tavallisimmasta Chrysostomoksen liturgiasta tai Basiliaksen liturgiasta. Ja siitä kehittyy vähitellen eräänlainen aatoslainen perinne. Tietenkin oleellisesti se on yhteinen muiden perinteiden kanssa, mutta kumminkin siinä on tietty oma leimaisuus. Roomalaisvallan aikana tiedetään lähinnä Aatoksesta se, joka myös liittyy apostoli Johannekseen, että se oli muun muassa poliittisten vankien karkotuspaikka. Monessa vaiheessa siellä ei ollut mitään normaalia siviiliväestöä. Ja kun joku kilvoittelija tietyssä vaiheessa hakeutui Aatokselle ennen luostarin aikoja, niin hän teki sen viitaten nimenomaan siihen, että siellä ei ole maallikot häiritsemässä. Koska se oli enemmän tai vähemmän autio tai sitten joitakin kilvoittelijoita. Tämä muuten ympärtää, jos ajattelee, kuinka paljon on jatkuvasti ollut ja vieläkin on riitoja Laatokan Valamossa luostarin ja sikäli siviiliväestön välillä. Siinähän ei ole mitään selvää loppua saatu. Se myös tiedetään vanhoilta ajoilta, että Patmoksella oli tietyssä vaiheessa Artemiksen temppeli. Sillä tavalla se tuli antiikin jumalanpalvelusperinteeseen mukaan. Niin, Dominianuksen aikana apostoli Johannes sinne karkoitettiin. Monet teistä tiedätte varmaan, että Patmoksen perinteessä ei yleensä puhuta apostoli Johanneksesta, vaan Johannes teologista. Käyttävät normaalisti sitä
nimitystä myöskin luostarin yhteydessä. Hän oli siellä todennäköisesti noin 16 kuukautta. Ja asui, kuten mainitsin, ilmestysluolassa, jossa hän opetti. Siellä oli siihen aikaan sitten jo joitakin asukkaita. Opetti, julisti kristinuskoa ja eli askeettina tuossa luolassa. Joidenkin tietojen mukaan siellä oli myöskin voimakkaasti vaikuttava noita nimeltä Gelpa, jonka Johannes Teologi voitti. Mutta vuonna 1997 jälkeen Kristuksen hän Markus Nervan aikana, kun oli tullut vaihdos poliittisessa johdossa, pääsi palaamaan Efesokseen. Luostarin kirjastossa, johon myöhemmin vielä hieman palaan, on paljon dokumentteja, joissa käsitellään nimenomaan Johannes Teologin aikaa siellä, mutta hänen jälkeensä taas, niin kuin sanoin, tuli suhteellinen hiljaisuus. Kristodoulos muuten tuli Patmokselle, haki sieltä turvapaikkaa, koska silloin turkkilaiset olivat jo aloittaneet Byzantin itäosan valloittamisen. Ja siellä, missä hän oli ilmoitellut Päässä-Aasiassa, niin esiintyi sitten turkkilaisten taholta vainoja. Ja sen takia Johannes tuli Patmokselle. Keisari oli, niin minä en käyn olla sanomatta, minä sitä yritän aina korostaa, että Byzantin valtakunnassa ei puhuttu keisarista, vaan hallitsija oli kreikkalaisten kuningas, Vasileuston Elinan. Mutta me olemme tottuneet aina puhumaan keisarista. Aleksios Komninos oli se keisari, joka Kristodoulokselle lahjoitti koko Patmoksen saaren, ei vain jotakin pientä aluetta. Luostari on sitten aikojen mittaan menettänyt palan kerrallaan, vaikka sillä on vieläkin huomattavia alueita siellä. Kristodoulos tuli sinne, niin kuin mainitsin, 1088. Jo muutaman vuoden kuluttua siellä tuli niin vaikeat ajat, ja merkillistä ja muuten, että niistä syistä on kaksi aivan erilaista teoriaa historiakirjoituksissa. Toisen mukaan siellä tuli nälänhätä, ei saatu mitään ravintoa, juomavesihän oli sateesta otettava, eli tuotu muualla. Siellä ei ole ollut omaa vettä ennen kuin sveitsiläiset kustansivat sinne lahjaksi sellaisen laitoksen, joka merivedestä tekee juomavettä. Mutta tällaiset ulkonaiset syyt mainitaan siihen, että Kristodoulos ja jotkut veljet, joita ei ole olemassa, lähtivät pois. Toisten mukaan sanotaan, että siellä tuli erilaisia riitoja ihmisten kesken. Ilmeisesti juuri aloittavan luostarin ja sitten paikallisen väestön. Ja hän meni sieltä, niin kuin me tavallisesti sanomme, Eubojaan, eli Evianiin. Eikä hän koskaan palannut sieltä. Hän kuoli sitten jo 1207. Ei vaan kun hän meni sinne 10, 8, 8, 11, 11, 11.07 ja kuoli
Sitten munkit palasivat sinne ja veivät mukanaan myöskin Kristotuloksen ruumiin. Ja sen jälkeen luostarilla on ollut jatkuva historia, koska itse kuulun tuo veristöön, minulla on tapa sanoa, että meillä on sieltä suunnilleen ajan vuodelta 1100 niin myöskin arkistossa dokumentoitu katkeamaton historia. Kun ajattelee meidän, ilman että siihen viivymme, ajattelee meidän vanhoja luostareita, niin meillähän ei ole mitään luotettavaa dokumentoitua tietoa vanhimmilta ajoilta, eikä erilaisilla tai läntisillä tahollakaan ole kovin paljon, vaikka se on selvästi enemmän. Mutta meillähän ei ole todella vanhimmista luostareista, eikä myöskään Sergeistä ja Hermannista mitään todella siltä ajalta periytyvää tietoa, ja sen takia esitetään hyvin erilaisia selontekoja. 1207 Patmoksen saari tuli venetsialaisten valtaan. Silloin on ollut hyvin kirjavia vaiheita, jos ajatellaan tuon saaren ulkomaista tilannetta. Ja tietyssä vaiheessa se tuli paavin suojelukseen ja sitten se oli Maltan ritaarien suojeluksessa. Mutta on kuvaavaa, että kreikkalaisissa teksteissä usein puhutaan hyvin vähän näistä vaiheista, jolloin Patmos on ollut Rooman kirkon suojeluksessa. Minä olen joskus ajatellut, että se antaa aika mielenkiintoisen kuvan siitä, että tuo ero lännen ja idän välillä, niin se ei ole kaikki kohdin ollut niin täydellinen kuin miksi me sen olemme tottuneet ajattelemaan. Kun Patmos enemmän kuin yhdessä vaiheessa oli nimenomaan Rooman suojeluksessa. Silloin kun oli tämä paavin valta ja venetsialaisen valta, niin Patmoksen saaresta käytettiin nimitystä Sanctus Johannes de Palmosa. Tiedä, mistä ne sen olivat keksineet. Esikristillisellä ajalla sen nimi oli muuten Patinos, eikä Patmos, vaan Patinos. Kun Konstantinopoli oli kukistunut, niin on aika merkillistä, että sen jälkeen, kun turkilaiset tulivat myös Patmokselle, niin munkeilla oli kauan ystävälliset suhteet näihin valloittajiin. Se ei ilmene mistään dokumentista, ehkä jos syventyisi oikein laajoihin tähdetietoihin voisi löytää, mutta minä en ole löytänyt mitään selitystä siihen, että heillä oli hyvät välit Konstantinopolin tai Karliin. Nimenomaan siis tähän turkilaisen uuteen valtaan. Se on vähän toisen uskonnon kannalta samalla tasolla kuin tuo äsken mainittu hyvä yhteys paaviin ja Maltan ritareihin. He tulivat tavalla tai toisella toimeen näiden vieraiden kanssa, mutta se ilmeni myöskin niin, että 1453 sultaani Mehmed vahvisti Patmoksen privilegiot ja joitakin uusiakin antoi. Ja silloin Patmos tuli Myrrän metropolitan hiippakunnan piiriin. Ja Myrrän metropoliitta antoi Patmoksen igumenin tehtäväksi edustaa siellä keisaria. Mutta on tietenkin aivan selvää, että siihen liittyy muukin tehtävä. Hän saa myös tehtäväksi koota sen alueen verot, jotka menevät turkilaisille. Patmos tuli paavien suojelukseen.
Kuinka pitkäksi ajaksi on vähän epäselvää, mutta ei se ollut aivan lyhytkään. Tätä Kristoduulokselta on 3 erilaista sääntökokoelmaa säilynyt luostarievankeliumissa. Ja siinä oli ehditty ennen tuonne Eviaan pakenemista. Tehdään jo rakennustyötä, mutta jos ajatellaan luostaria sellaisena kuin se nyt on ollut kautta historian vuosisatojen, niin tämä konstruktio alkoi sitten sen jälkeen, kun munkit olivat palanneet 1093. Sitten siitä tuli suoraan patriarkaatin alainen luostari 1132. Ja sen erityinen, niin kuin kauniisti sanotaan, kukoistusaika oli 1200-luvulla. Se on merkinnyt paljon myöhemminkin, mutta tuo oli hyvin merkittävä vaihe. Jos sitten vielä ajatellaan tärkeitä historiallisia tapahtumia, niin 1713 perustettiin Patmoksen koulu, joka vieläkin toimii, joka nykyinen rehtori muuten on minun opiskelutoverini Thessalonikista. Matteos Medianos, kotoisin Patmokselta. Sen merkitys on liian vähän tunnettu ortodoksisessa maailmassa ja muutenkin. Ennen kuin 1800-luvulla oli mahdollista perustaa Halkin ortodoksinen seminaari, niin tämä Patmoksen koulu tietyssä vaiheessa oli koko vanhojen patriarkaattien alueen ainoa teologinen oppilaitos. Ja sillä oli siinä mielessä erittäin suuri merkitys. Sen opiskelijoista valmistui ei vain kymmenittäin, vaan jotenkin tietojen mukaan sadoittain piispoja esimerkiksi. Muutama patriarkkakin on sieltä valmistunut. Siinä mielessä se oli ainutlaatuinen palvelu, jota Johannes Teologin luostari tuon koulun välityksellä teki. 1715 ikumeni julistettiin patriarkaaliseksi eksarkiksi, joka siis edusti suoraan ja välittömästi patriarkkaa tuolla alueella. Patriarkka on nykyäänkin, oikeastaan hän on Patmoksen piispa myöskin, ja ikumeni on siinä välikätinen. Aivan niin kuin minun tittelini aikaisemmat kantajat olivat Bithynian eksarkkeja. Bithynian maakunnassa he edustivat suoraan patriarkkaa. 1823 se tuli taas Turkin valtaan, mutta mielenkiintoista, että silloinkin sultaanit vahvistivat tuon luostarin etuoikeudet, historialliset etuoikeudet. Johannes Teologi ei ollut luostarin vanhimpina aikoina missään korostetussa asemassa, vaan luostari oli enemmän Kristoduuloksen muiston kunnioittamisen paikka. 16.3. ja 25.10. vietettiin Kristoduuloksen muistoa. 8.5. ja 26.9. sitten Johannes Teologin muistoa, ja se vähitellen tuli hyvin merkittäväksi. Sellaisen seikan voi mainita tuosta kirkosta, jonka rakentaminen alkoi Eviasta paluun jälkeen. Siinä oli ollut pieni kirkko aikaisemminkin, mutta se oli aivan mitätön. Siellä on nyt sama se pääkirkko, joka on ollut sitten tuolta vanhalta ajalta lähtien.
Minä erityisesti ajattelin sitä silloin, kun minut viittiin munkiksi siellä. Niin ikumeni sanoi, että sillä paikalla on 1090-luvulta lähtien vihitty kaikki Patmoksen munkit. Se oli jotenkin erikoinen tunne seistä sellaisella paikalla, joka on niin monen vuosisadan ajan ollut munkien vihkimyksen paikka. Tuon kirkon nykyinen ikonosta on 1820 erään hyvin rikkaan miehen lahja luostarille. Muuten siellä on olemassa vanha kuva siitä ilmestyskirjan huollosta, joka on kauan sitten tehty kirkoksi 1700-luvulta. Niin siinä ei vielä ole silloinkaan ikonostaasia meikäläisessä mielessä. Siinä on kyllä sellainen metrikorkuinen aita ja siinä on pylväät, mutta niiden pylväiden välissä on kangasverhot eikä suinkaan ikoneja. Te tiedätte varmaan, että korkea ikonostaasi syntyi Pohjois-Venäjällä 1400-luvulla. Ja sieltä levisi etelää kohti hyvin hitaasti. Ja on mielenkiintoista, että Patmokselle oli siis jokin kirkko vielä 1700-luvun jälkipuolella, jossa ei ollut ikonostaasia, vaan verhot pylväiden välissä. Tuo sana ikonostaasio, jotkut teistä ainakin tiedätte, että se tarkoittaa ikonitelinettä. Se ei suinkaan ole historiallisesti tuo kuva seinän oikea nimi, vaan se tarkoittaa sellaista pöytää, vinopöytää vai miksi niitä voidaan sanoa, johon päätti ikoni. Se oli ikonostasio. Ja varsinainen, se mitä me kutsumme ikonostaasiksi, se on templon. Ja sitä käytetään kaikkein virallisimmassa tekstissä vieläkin. Siitä on myöskin tullut hiukan vääntyä romanian kielen ikonostaasin nimi. Mutta minä menen nyt liian paljon sivuun raiteille. Mainitsen vielä lyhyesti, että Patmoksen saarella on muitakin luostareita. Siellä on eläväksi tekevä Lähteen munaluostari, joka on 1607 perustettu. Silloin kun minä kävin siellä ensimmäisen kerran 66, ei vaan 67 oli, niin siinä luostarissa oli vielä 15. Mutta nyt minä, kun mä niin kuin päiväsin tiedon eilen, niin näin, että siellä on 8. Patriarkaatin tämän vuoden kalenterin mukaan. Se on sitä erikoinen, että siellä on säilynyt öljymaalaus, perinteellä tehty ikonimaalaus. Ne eivät ole koskaan maalanneet muulla tavalla siellä. Sitten on evankelismoksen, Marian ilmestyksen luostari, joka on 1936 perustettu. Ja siellä on monta kymmentä nunnaa. Ja sitten on Pyhien pyhä niminen, jossa uuden kalenterin mukaan on 3 nunnaa. Siellä oli 2, kun minä siellä kävin. Ja ne käytti kaiken aikansa niin kirkon esineiden kiilottaminen. Että siellä oli erittäin hyvässä kunnossa kaikki. Sitten siellä on lukuisia pienempiä kilvoittelupaikkoja ja erityisesti munkeille. Kirkkoja on Patmoksen saarella kaiken kaikkiaan noin 250, mutta niistä on monet niin sanottuja kotikappeleita. Saksalaiset sanoo Hauskirche, jossa on useimmiten yksi jumalanpalvelus, nimittäin sen kotikirkon temppelijuhla. Niitä ei muuten käytetä. Tietenkin voi olla rukouksen paikka, mutta jumalanpalvelus on yleensä kerran vuodessa ja niitä on siis noin
250. Silloin kun minut oli, ylitän tämän jaon rajan, jonka mainitsin, kun minut oli viety munkiksi, niin silloin igumeni sanoi, että menee nyt iltapäivällä sinne Juhannuksen ja ilmestyksen luostariin. Siellä eli silloin vielä hyvin vanha munkki Amfilohios, joka oli sen perustanut ja joka oli aikoinaan ollut Johannes evankelistan luostarin igumeni. Ja minä sain tavata tämän vannoksen ja kuunnella hänen parin tunnin ajan hänen hengellisiä neuvoja. Hän kuoli sitten aika pian sen jälkeen ja nunnat heti alkuun katsoivat, että hän kuului pyhien joukkoon. Ja ne käyvät hänen haudallakin rukoilemassa vielä. Eikä se vähitellen sitten johtaa johonkin. -1900-luvun alussa oli suuria vaikeuksia ja koettelemuksia ulkonaisista syistä ja sisäisistä syistä luostarissa. Ja myöskin tämä Patmoksen koulu oli enemmän tai vähemmän poissa kuvioista. Se perustettiin eräässä mielessä sitten uudelleen. Sitä yritettiin 1920, mutta se ei onnistunut. Se tuli varsinaisesti todellisen toimintaan vasta, kun tuo Dodekanesien alue vapautui italialaisten hallinnosta 1947. Sehän oli useita vuosikymmeniä italialaisten alaisena. Siellä on vielä paljon vanhempia ihmisiä. Tiedän, kuinka ne, silloin kun minä olin nuorempi, siellä oli vanhempia ihmisiä, jotka puhuivat italiaa. Sitten ennen kuin katson vielä jonkun tiedon. Niin, siellä on paitsi, sillä minä mainitsin, että siellä on tällaisia kilvoittelupaikkoja. Jotkut tiedettiin, että kreikkalaiset kutsuvat tällaisia erään tyyppisiä sivuluostareita kelioiksi. Tietenkin keljasanaa käytetään myös munkin asumuksesta, mutta Kreikassa kelia tarkoittaa myös sellaista 4-5 munkin pienoisluostaria. Niitä on erittäin paljon siellä olemassa. Jotkin ovat jo 1100-luvulta ja jotkin ovat hyvinkin uusia. Sitten Patmoksen luostarilla on niin sanottuja metohioita, edustustaloja, jossa voi olla ehkä vain yksi munkki. Leeroksella, Kalimnoksella, Kreetalla, Naksoksella, Amodoksella, Saamuksella, Tiirassa, Miloksella ja Atenan Pendelissä. Ennen Venäjän vallankumousta luostarilla oli valtavia maaomistuksia Etelä-Venäjällä. Mutta ne menivät kaikki. Venäjän vallankumous heikensi huomattavasti luostarin taloudellista asemaa. Sitten voi todeta, että siellä on toimintaan kuuluu hengellinen diakonia, käyttävät sitä nimeä, johon kuuluu julistus, rippi-isännä toimiminen, nuorisotyö, leiritoiminta ja myöskin radioasema. Heillä on radioasema, jonka nimi on Aletheia, eli totuus. Se on tietysti hyvin vaativa nimi, mutta sen kautta julistetaan totuus. Liturgista toimintaa on hyvin paljon. Se perinne, joka tuotiin sieltä väestöasiasta, sitä kutsutaan Pyhän Sabbaksen typikonin perinteeksi. Ja siitä siis rakentui tämä Patmoksen typikon. Heillä on myös toimintaa, jota he kutsuvat tieteelliseksi. Ja siihen luetaan heidän kirjastonsa, joka on erinomaisen hyvin järjestetty.
muutama vuosikymmen sitten kaikkien nykyaikaisten periaatteiden mukaan. Ja vastaavasti on erittäin hyvin hoidettu ja rikas pyhänjäännös koilma. Kirjastossa on muun muassa 1197 käsikirjoitusta, josta 300 on pergamentilla. Ja siellä on myöskin hyvin paljon vanhoja kirjoja, noin 4000 vanhaa painotuotetta. Sitä ennen on käsikirjoituksia. Luostari harjoittaa myöskin konservointitoimintaa ikoneihin nähden muun muassa. Sillä on niin sanottu kulttuurikeskus, jossa on luentotoimintaa ja sillä on opetustoimintaa, johon kuuluu muun muassa musiikkikoulu. Ja heillä on sellainenkin erikoinen toiminta kuin oppaiden kouluttaminen. Siellä on säännöllisesti kursseja oppaita varten. Ja vielä heillä on yhtenä toimintamuotona kreikan kielen opetus. Sitten on filantropista toimintaa hyvinkin suuressa määrin. Ja toimintaa, joka on hyvin uutta, he kutsuvat sitä ekologinen diakonia, joka siis käsittelee ympäristökysymyksiä. Mutta sitten on tässä 10 minuuttia aikaa. Minä sain professori Cotunilta suunnilleen 35 minuuttia aikaa vasta ehdotuksen. Siitä on 10 minuuttia jäljellä minun tieni vanhuksella. Minä olen kirjoittanut nuo sanat tähän. Ja sen alle minä olen kirjoittanut Pyhä saari. Ja se on minun tieni jälkeistä aikaa, mutta minä mainitsen sen ensin 90-luvulla. Ja luostari julistettiin pyhäksi saareksi patriarkaatin vahvistamalla päätöksellä. Vaikka tuo saari julistettiin pyhäksi. Ja sitten vähän myöhemmin Kreikan parlamentti sääti lain, jossa Patmos myös julistettiin pyhäksi saareksi. Se ei ole vain nimi. Se tarkoittaa muun muassa, että sinne ei saa perustaa diskoja tai jotakin vastaavaa. Se on eräällä tavalla rauhoitettu. Siellä pyritään todella luomaan jotakin ilmapiiriä, jossa on helpompi pyhyyden eri muotojen ja niiden harjoittamisen elää kuin monessa muussa tilanteessa. Ja vielä eräs ulkonainen seikka. Bysantin aikana se sai etuoikeuksia tulleihin nähden. Sinne saatiin tiettyjä tavaroita tuoda ilman tullia. Ja turkkilaisaikana tämä etuoikeus säilyi voimassa. Ja se on vieläkin voimassa. Ja se näkyy hyvin erikoisella tavalla koskevaa määrättyjä tuotteita. Siellä on esimerkiksi erittäin suuri määrä erilaisia eurooppalaisia olutmerkkejä, jotka saadaan tuoda ilman tullia. Ja sitten saa tuoda sateenvarjoja ilman tullia ja ruoka- ja kahvikalustoja. En tiedä, miksi on näin valittu. Mutta ei tämäkään ollut minun tieni. Minä näistä tiedän silloin, kun menin. Minä rupesin jo 67 talvella Kreikassa miettimään, että minä tarvitsisin jonkinlaisen konkreettisen hengellisen yhteyden sikäläiseen kirkkoperinteeseen, rukousperinteeseen. Ja minä ensin olin innostunut siitä, että minä voisin saada tämän yhteyden johonkin Patmoksen luostariin. Minä kirjoitin patriarkalle tästä ja pyysin hänen siunaustaan. Ja sieltä tuli vastaus aika pian, että itse idea hyväksytään, mutta ei pyhä aatosta.
niin minä sanon väärinäskin. Siis sanonko minä Aatoksen luostariin vai Patmokseen? Minä halusin pyhätä vuorolle, mutta patriarkka kielsi ehdottomasti. Ja tiedätte, ehkä voitte aavistaa jotkut mitä varten. Hän tiesi, että siellä useimmissa luostareissa suhtaudutaan vähän torjuvasti suomalaisiin ortodokseihin. Se vaihtelee se. Meidät otetaan monta kertaa ystävällisesti vastaan. Siellä on tahoja, jotka eivät hyväksy meitä kahdesta syystä. Meidän väärän kalenterin takia ja siksi, että meillä on hyvin monia, joita ei ole opetuskasteella kastettu. Jos mennään 2-3 vuosikymmentä taaksepäin, niin meidän seurakunnissamme Suomessa useimmissa ei ollut olemassa mitään muuta kuin tämä palvelukasvu. Ja sitä on suuri osa Suomen ortodokseista on vailla opetuskastetta. Tämän takia patriarkka sanoi, että ei missään mielessä Patmokselle, ei ole Aatokselle. Mutta minä olen sitten saanut siellä käydä ja olen tullut ystävällisesti vastaanotetuksi. Mä menin ensi kertaa sen jälkeen, kun patriarkka oli hyväksynyt tämän. Minä menin sitten kesällä 67 Patmokselle, mutta minä en ollut älynyt pyytää, että patriarkka kirjoittaisi suoraan myöskin sinne tästä munkiksi vihkimisestä. Ja kun minä tulin, niin otettiin kyllä ystävällisesti vastaan, niin minä olin siellä viikon verran luostarin vieraana, mutta igumeni sanoi heti, että ei hän voi vihkiä, kun ei ole patriarkaalista kirjettä. Minä sain sitten muuten tutustua luostariin. Ja sitten kirjoitin patriarkaattiin. Ja hän ilmoitti, että hän lähettää kirjeen. Ja syksyllä, se oli kai lokakuussa 67, minä menin uudelleen sinne. Ja silloin oli hyvin myrskyinen ilma ja laiva myöhästyi paljon. Silloin ei päässyt laivalla Patmoksen satamaan, vaikka ne oli aika pieniä laivoja. Ne joutui jäämään kauemmas ja pienillä veneillä vietiin sieltä satamaan. Niin sitten igumeni ilmoitti heti, että seuraavana aamuna hän vihkii minut munkiksi. Kello 5. Hyvä eteen, mä oon kahvilla. Kello 5. Ja hän otti asian toisaalta hyvin vakavasti ja toisaalta hyvin, sanoisinko, asiallisesti. Hän ilmoitti etukäteen, että vihkimyksen yhteydessä ei pyydetä luostarissa pysymisen lupausta, koska se olisi vain fraasi.